Koppa 4-4-4-4 ja niin edelleen tiukalla on. Ja Huotanen tekee ja Pekka radalla juuri nyt. Katsotaan mikä on Pekka noteraus, se on kova! 31, 26, lasit se kun lentää. 31, 26, jos ei siellä tullut virheitä, niin se on kakkosaika. 228 on lähdössä matkaan suomalaisen Kai ja Siltti Piko. Medikradalla. Ja 229 Klaara valmistautuu. Ja Himanen hujottelee pois suoraan sieltä Juisin kanssa nyt jotakin ihan perusteellisesti pieleen, koska me nopeasti tultiin pois. Ja nyt muuten hei mielenkiintoinen, onko tämä vielä se?